Siis mun mielestä tää on aivan mahtavaa siis tää saunalautta, ainakin näin vieraana. Millaista se on olla saunalauta kapteeni? No kiva, että ensinnäkin oot viihtynyt tässä kyydissä. Kyllä tässä ihan puoli iloa on olla myös kapteeninakin. Tässä näkee kyllä erilaista ihmistä ja ihmisluonnetta ja niin se on vähän kiva, että ihmiset vilkuttelee valtavasti koko ajan. Miten sä muotoilet on puoliksi ilo? No siis sillä tavalla, että ei kukaan sano tarkoittaa, että mä oon niin vähän lampun henkenä tässä, että mä luon muille elämyksiä itse pääsemättä niihin. Eli mä en oo päässyt olemaan saunan lauteilla Aurajoella, kun sitä ajetaan. Koska mä oon ainoa, ketä tätä voi ajaa silloin, kun mennään Aurajoelle. Eli mä toteutan muille niin elämyksiä itse pääsemättä niihin. Siksi se on puoliksi ilo. Totta, joo. On se ilo seurata ja onhan päässyt olemaan saunassa. Ollaan tuolla merillä ankkurissa tai vaikka parkissa Aurajoessa, mutta mä en ikinä päässyt siihen. Joo. Joku muu ajan. Ketkä vuokraa saunalautaa? Synttäriporukat, virkistyspäivät, polttarit, kissan ristiäisiä, ihan vaan syy päästä kotoa. Kyllä tässä kaikenlaista on nähty ja päässyt seuraamaan. Aika monessa polttareissa on ollut mukana ja synttäreissä. Välillä tulee ihan tuntemattomia ihmisiä. Hei moi, muistaksää ja tämmönen. Ja sitten kun keskustelee, niin joo, sä olit silloin kapteenina ja se tapahtui näin ja näin. Ja heillä oli tosi hauska ilta ja ihanaa ja sitä naurettiin, oli paljon kuvia ja naurettiin hääjuhlissa ja tämmöistä kaikkea. Se on tosi mukana. On ollut siis tässä on nyt reissattu ja grillattu ja syöty ja kaikkea. Kohta pääsee saunaan. Kohta päästä saunassa, kun sauna nyt on päällä ja se lämpenee ja laittaa ankkuriin tohon, niin päästä kehittelee vähän löylyä ja fiilistelemään. Mikäs siinä sitten? Sitten mäkin pääsen oikein lauteille, kun päästään parkkiin